Lähtee hienosti Kalpa-pelaajat myös blokkailevat, mutta nyt tulee kova tärsky Halttuseen ja sen jälkeen IFK-pelaajat menevät sitten niin sanotusti omaansa puolustamaan. Kasper Halttunen saa kovan tärskyn kyllä. Onneksi nousee sieltä nuori IFK-hyökkääjä ylös, mutta tästä on selvä asia, että Kalpalle rangaistusta tulee. Ja lentää ulos pelistä. Halttunen joutuu ikävä kyllä pukuhuoneeseen, mutta Colby Sissons, Kalpa-puolustaja, lentää myös tästä pelistä ulos. Hän oli tuo Kalpa taklaava pelaaja. Oli kova tärsky, kova taklaus, joka siinä Sissonsilta nähdään. Ja edelleen pienet selvittelyt tuolla päädyssä jatkuvat, kun Paajasen johdolla IFK-pelaajat menivät sinne Sissonsin kimppuun ja vielä sieltä näytellään merkkejä, mutta Sissonsille iso rangaistus. Ja ikävä kyllä Kasper Halttunen, nuori hyökkääjä, poistuu myös pelistä. Ja tuli päähän kohdistunut taklaus on tämä jäähy. Tuli hyvin tuohon pelin sisään kyllä. Kyllä niin tuli ja tämäkin vaihto oli hyvä. Tässä nähdään. Se on kyllä eri. Kyllä toi, jos tommosen taklauksen tekee, se pitää osua siihen roppaan. Ja nyt osuu päähän kyllä, että ei kahta sanaa, tosta lähdetään pihalle. Ja tästä kyllä voi odottaa, että tulee kyllä myös jälkiseuraamuksia. Ne on sitten kurinpidon asioita se, mutta oli kyllä sen verran kova töötti. 5+20 minuuttia päähän kohdistunut taklaus Colby Sissons. 3.48 on pelattu ottelun kolmatta erää. Ja dramaattinen käänne tulee tälle pelille. Nyt tietysti toivotaan ennen kaikkea, että nuori Kasper Halttunen on kunnossa tuon jälkeen.